Hiihto ja jalkapallo oli minun harrastuksia. Hiihtäminen oli harrastus, mutta jalkapalloa minä kyllä kuvittelin, että kun joku maksaisi palkkaa, minä jäisin vaan pelaamaan jalkapalloa. Semmoinen oli tämä nuoruusaika se. Perheemme joutui jättämään kotimme 2 kertaa, vuonna 1940 ja 1944. Ei naapurin suuri isäntä ottanut huomioon meidän pitkää omistusoikeuttamme. Sota alkoi marraskuun viimeisenä päivänä. Olin kotona isän apuna kotitöissä. Kuulimme keskellä päivää kovan rysäyksen. Suomalaiset hävittäjäkoneet olivat pudottaneet venäläisen pommikoneen, joka aiheutti rysähdyksen. Sota oli alkanut. Kun Suomen armeija tappeli 39, 40 ja 41, 45. Tarkoituksena oli puolustaa vapaata yhteiskuntaa. Se, millä talvisota selvittiin ja jatkokin sota, ei annettu periksi. Kun talvisota alkoi, niin kaikki kutsuttiin rintamalle. Mä jäin yksinään painamaan yöllä lehtiä ja päivällä tekemään muita painotöitä. Lehti ei ilmestys, jos minä en ole painamassa. Niin mä sain siinä toistaiseksi lykkätä, mutta ei se kestänyt, kun ilmoitettiin, että maaliskuussa tulee lähtö. Ja niin se tulikin, mutta niitä oli myöskin rauha 13. päivä maaliskuuta. Siitä lähti minun sitten varusmiesaikana. Alo 2 vaan. Ja se sotilasvala kyllä jäi niin mieleen, koska tiedettiin, että kohta joudutaan rintamalle. Se oli totinen paikka, se lupaus. Meidän sotiemme veteraanithan syntyivät semmoiseen aikaan, että meidän nuoruus kului sodissamme talvisodasta lähtien. Minä en henkilökohtaisesti mikään sankari ole ollut koskaan, enkä ole sankaritekoja tehnyt, mutta on aina täyttänyt ne tehtävät, mitä on annettu ja tehnyt, mitä on käsketty. Arkipäivä sodassa ei ole mitään juhlaparaatia ja rintamalla olo ei ole mitään ihannetta. Se on arkipäiväistä työtä, vartiopalvelua, vuoron perään, kuraa, vettä, mutaa, korsut ja olosuhteet, majoitusolosuhteet, rottia, hiiriä, luteita, täitä ja näiden keskellä siellä eletään ja ollaan. Sinne tuli eräänä päivänä 20 venäläisen partiosaareen. 2 heistä jäi kaatuneena sinne saareen. Ja minulla oli sellainen tunne, että minä olin osunut toiseen. Seuraavana aamuna täytin 18 vuotta ja menin kaverini kanssa tämän vainajan luokse. Otin häneltä syntymäpäivän lahjakseni kaasunaamarilaukun. Ja kun lähdin pois, niin olin sanonut, häntäkin saattoi jäädä joku kaipaamaan. Vihollinenkin muuttui ihmiseksi. No siihen perustettiin tosiaan sitten se PST-joukkue. Se oli harvinaista siihen aikaan, että rajajoukolla oli panssaritorjunta. Sitten vähästä ennen syväriltä lähtöä, niin tuli nämä panssarikauhut ja nyrkit. Ja minä jouduin sitten Aunuksen ryhmästä sellaiselle pikakurssille. Ja no sitten syväriltä kun lähdettiin, niin sitten minun ase oli se panssarikauhu. Ei päässyt irrottautumaan olosuhteista, missä oltiin. Että piti tietyissä paikoissa olla varuillaan siitä, ettei vaan naapuri satu näkemään, että se ampui kovilla perään. Se ei ymmärtänyt ollenkaan leikkiä, vaikka oltaisiin oltu mitenkään niiden kanssa.
Me oltiin se naamioitu hyvästi meidän asema ja joku aika meni siitä ja ne kuului kolinat sieltä ja ne rupesi jyrräämään kolisemaan telaketjut siellä. Ja Kauhuloon se ampumamatka oli 150 metriä. Ja kaveri lataajani sanoi joko se 150 lähestyy. Ammu, mutta minä ajattelin, että en riskeeraa, kun siellä oli raketilla sellainen kaareva lentorata. Niin se, jos ei se ensimmäinen sattunut, niin se oli silloin selvä. Toinen siinä oli kysymyksessä. Laskin vissiin sinne 8-90 metriä suunnilleen. Panin raketin menemään ja se sattui tykkitorniin ja rungon väliin ja vähän ajan päästä lehahti tulleen. Tuli vaan siinä kaikessa karmeudessaan mieleen, että kenenkään poikia tuolla on sisällä. Vaikka sota-aikaa ei sellaisia ajatuksia saisi tulla. Meidän kulttuuriin kuuluu, että kaveria ei jätetty silloinkaan, jos hän jäi haavoittuneena kentälle tai jopa kuolleena, niin pyrittiin tuomaan omien puolelle ja vainajat kotimultiin. Ja silloin sodan aikana se oli todellakin sananmukaisesti kaveria ei jätetä, ei missään olosuhteissa. Sen jollakin tavalla tunsi silloin, kun Sirpalle oli käynyt tuossa kintussa ja pötkötti siellä sammalikossa, kun sen jalka ei kantanut. Tiesi, että kaverit on likellä ja ne jäljepoivat sieltä pois. Tämä on semmoinen toinen asia, joka minusta on veteraanien perintö siviilielämästä taikka poliittisista asenteista huolimatta, niin se veljeys kesti loppuun asti. Se ainakin meille karjalaisille nuorille oli niin itsestäänselvä asia, että sitä ei edes harkittu. Se kuului kunniatehtäväksemme. Nyt ovat uhkat toisenlaisia. Ne ovat kansamme sisäisiä erimielisyyksiä. Ne ovat ulkopoliittisia uhkia, mutta niitä vastaan molempia tarvitaan yksimielistä kansaa. Se talvisodan henki, mikä oli, niin silloinkin kansa oli silloin todella kahtia jakautunut, mutta vaaran uhatessa silloin syntyi se tahto puolustaa maata säilymään itsenäisenä ja silloin muuttui oikeastaan monet asiat yhteisiksi, ennen kaikkea isänmaan puolustaminen. Isänmaa, koti olivat vaarassa, niin se loi sitä yhteishenkeä ja minä uskon, että kyllä Suomessa sitä yhteishenkeä löytyy vieläkin hädän hetkellä, vain suomalaiset on semmoisia, että kun on oikein hyvinvointi, niin silloin ei oikein pärjätä. Vielä vaadittaisiin enemmän. Mutta toden tullen, niin minä uskon, että kyllä sitä yhteishenkeä sitten löytyy. Katsoo näitä nuoria. Kyllä nykynuoret pärjää siinä, missä entisetkin nuoret. Kyllä voi luottaa nuorille maan tulevaisuuden ja itsenäisyyden säilyttämisen. Ja se on kaikkein suurin asia, että jos ei meillä ole itsenäisyyttä, niin ei meillä ole mitään.